eikä se mikään tukolle, se on Marjus Nupissi. Ehtii olemaan kentällä vajaan 2 minuuttia, vajaan 1,5 minuuttia, ja Marjus Nupissi ajaa avaamaan kinisen Ilves paidassa. Laukaus ei tosiaan ole aivan paras mahdollinen, mutta se on maalissa ja se on tärkeintä. Se menee ohi Karl-Juhan Erikssonin ja Ilves tasoittaa 2-2. 68. peliminuutti. Ja Marjus Nupissi aloittaa Ilvesuransa kyllä sitten oikein tyylikkäästi. Tukon nenän edestä tuo maali siinä syntyy. Aspergren pelaa pallon boksiin. Tuko.